Se on täysin mutun kahdessa. Hyppy täys ja vasen täys. 150. Hae vasen täys. 140. Vasen täys yli nypyn ja nyppy täys hyppää. 120. Oikein täys yli nypyn. 8. Ja huomio oikein helppo yli nypyn hyppää sido. 7 ja oikee eri helppo yli nykyn. 7 ja oikee eri yli nykyn. 8 ja nyt täys hyppää. 120, nyt täys hyppää 120. Ja oikee nope. 5 ja vasen täys yli nykyn. 8, vasen pitkä eri kirraa. Kuttu oikee pitkä eri miinus kirraa kirraa nope. 8. Ja oikein pitkä eri kyöreä kirraa. Toista pitkä eri kyöreä kirraa. 4 ja vaseri kiukka. 5 ja nyt on vaseri kiukka kallion sisällä. 100. Oikein eri. Miinus. Toista miinus. 120 ja hae vasen eri. Ja nyt täys. 7 vasen pitkä eri kirraa vähän. 110. Ja oikee eri jatkuu, oikee eri tiukka tuttu. Ja nyt oikee helppo sisältä. 120, vasen täys yli risteyksen 200. Nyt oikee täys. 100, pitkä nyt täys. 7. Ja nyt oikeelle 5, oikee eri miinus kirraa suppuu kive sisällä. Ja vasen eri leikkaa. 5 ja vasen eri miinus suppuu kallio sisällä. Oikein eri älä. 5 ja vasen eri miinus. 7. Nyt 5 ja oikee täys. 8. Ja nyt oikee täys. 200. Oikee eri sisältä. Kivi ihan sisällä. 7 ja vasen eri yli nyt heittää. 7. Vasen eri. Pidä sisällä, mutta kivi sisällä. 130 ja nyt vasen täys. 100. Tuplahuomio nyt oikein nopea. Kallio sisällä. 250. Ja pieni nyt täys. 100. Oikein eri helppo tuppuun. Ja nyt täys. 120. Huomio vasen hidan risteys. Takavino. Älä valuta. Hae oikee eri sisältä, älä. Toista, hae oikee eri sisältä, älä. Ja vasen eri ehkä jouhee. 100. Oikee eri kiukka kirraa, älä. Ja vasen pitkä täys. 170. Ja nyt oikee täys. 120. Hae vasen täys. 120. Vasen täys 7 ja nyt oikein nopee. Ja vasen täys ja nyt oikein eri ehkä jouhee tuttuun. Toista nyt oikein ehkä jouhee tuttu. Vasen täys 8. Nyt vasen laita täys 120. Vasen täys 8. Oikee pitkä eri. 120. Ja nyt kun vasen eri helppo, pidä sisällä. 150. Ja oikee eri ahdas yli nykyn. Ja pitkä nyt kun täys. 150. Hae vasen täys yli nykyn. 120. Ja vasemmalle 7 oikee hyvä risteys ahdasta. 100 ja nyt oikein pirupitkä nopee kirraa. Toista nyt oikein pirupitkä nopee kirraa. 4 ja vasen pitkä nopee kirraa. Pitkä nopee kirraa. 7 ja vasen eri ehkä pyöree. 5 oikee täysylinutun. Ja nyt 7 oikee eri pyöree. 7 nyt 4 vasen eri miinus kirraa ahdas. 5 ja oikee eri jouhee. 8 oikein jouhee. 120 ja nyt täys. 150. Hae oikein helppo. 8 ja vasen nopee yli nyky kivi sisällä.
7 oikee Rininos virraa. 7 ja nyt vasen eri jouhee tuttu. 7 huomioon, nyt oikee pitkä nopee kirraa ja vasen pitkä hidas. Kirraa. Ja vasen pitkä hidas. 5 oikee eri jouhee. 7 ja nyt vasen pitkä hidas kivi sisällä. Pitkä hidas kivi sisällä. 2 oikee nopee kallio sisällä. 8 oikee eri leikkaa vähän. Vasen eri pyöree tuttu ja oikee eri pyöree. 8 vasen eri helppo tuttu. 7 oikee eri miinus kirraa kivi sisällä tuttu ahdas. 5 ja nyt oikee täys. 8 vasen nopee ahdas. Ja oikee täys. 8 nyt vasen eri pyöree paha kallio sisällä. 5 ja huomio vasen hidas risteys pelästäkki sisällä. 8 ja nyt täys. 120. Vai oikee täys. Ja nyt 8. Oikee täys. 200. Oikee eri. Ja vasen täys. 8. Ja nyt oikee eri ahdas risteys. 5. Oikee eri tiukka kirraa. Tiukka kirraa. Ja vasen täys. 100. Vasen täys yli nypyn. 7. Vasen täys yli nypyn. 8. Ja nyt oikee eri helppo. 8 oikee eri tiukka kirraa tuttu. Ja vasen pitkä eri. Ja oikee eri jouhee. Nyt vasen eri pyöree pidä sisällä kirraa vähän. 100 ja vasen nopee. Toista nopee. Ja oikee eri tiukka ahdas. 150 ja nyt täys miinus. Sido, toista nyt täys miinus. Sido. 9 ja oikee eri pyöreili nykyn 7 huomio oikee nopee kirraa kallio sisällä. 8 nopee kirraa ja vasen täys yli nykyn 7 vasen eri pyöree jatkuu vasen eri kirraa tuppuun ja oikee eri helppo sisältä 150 ja nyt 4 vasen eri tiukka ahdas toista nyt 4 vasen eri tiukka ahdas 7 ja vasen täys yli nypyn 120. Oikee eri pyöree, jatkuu oikee eri miinus yli nypyn pidä sisällä. 8. Ja nyt eri plus sito. 120. Ja oikee eri suppu.